Olemme Suomessa ja hyvinkään Sveitsin puolessa välissä. Nyt minä lähden seuraavaksi tuonne vuoren huipulle yrittämään maailman ennätyspituuspotkua tuolta ylhäältä tuonne vuoren alajuurille. Sykkeet nousee, tunnelma kiristyy, tiivistyy, jännitys nousee. Maisemat ovat huikeat, olosuhteet ovat huikeat. Minähän olen ylivoimaisesti maailman pisimmälle potkaiseva pelaaja. Ja täällä, tänään se tullaan todistamaan täällä Sveitsin huipulla. Ja tuonne juurellähän tämä pallo tulee lentämään. Se on aivan selvä, jonka jälkeen mittaamasi. Reidet lämpimänä. Se lähti pitkälle. Sinne meni, mutta onko se maailman pisin potku? Nyt lähtee mittaamaan, miltä tulos näyttää. Tosta potkastiin ja sit tosta ja sit lähti. Pallo tippui tähän. Ja lukemamme näyttää tasan 105 metriä. Mielestäni aika kohtuullinen tulos. En tiedä onko se maailmanennätys, sen saa päättää muut. Ja hei, nämä uskomattomat maisemat. Varmasti on talvella täällä Sveitsin huikeassa maisemassa huikea lasketella. Yes!